Täällä on ihan hurjan iso koira. Siis se on aivan... Siis se on aivan mä pelkään sitä niin kuin ollakseni. Se on aivan vasikan kokoinen Dobermanni, mutta se on 6 kuukauden ikäinen. Tosi, siis aivan pentu. Siis tosi pentu. Ja siis haukkumaan ääni, mä en ikinä kuullu kenenkään koira haukkua niin kovalla äänellä. Se on toisella puolella kämppää ja toisella puolella pihaa, niin se kuuluu niin kuin varmaan 3 korttelin päähän se haukku. Ne, jotka on nähnyt meidän koirat, niin ne on varmaan niinku VT ja S:n kokoinen niinku yhteensä. Isompi vielä. Et äitille vaan terkkuja. Et se koira ei kyllä helpota ihan heti. Ja sitten me ei ole hirveästi käyty vielä tuolla kylillä. Meillä on tosiaan täällä, okei, meidän pitäisi oppia kulkemaan täällä eka ja käydä vähän kattelemassa, mutta me ei ole hirveästi. Tänään me käytiin kaupassa tuossa Suttonin keskustassa. Se oli ehkä Suttoni, niin me ei ole ihan varmoja. Tämä oli se ainakin sillä kaupassa luki, että vaikka nyt Suttoni. Ja sit Huomenna mennään tapaamaan meidän yhteyshenkilöä, joka on auttanut meitä täältä Lontoon päässä niin työpaikan hankinnassa ja kaikkea, siis suomalainen. Suomalainen nainen. Asuu täällä. Ja mennään sitä tapaamaan ja sitten meidän pitäisi alkaa metästää jostain meille puhelinliittymiä brittiläisiä, koska ainakaan itselläni ei toimi. Terkkuisi numeralle. Ei toimi, ei. Pistäkää toimi. Mulla toimii ja Tony Pony, joka vuokraisääntä, sanoi, että niitä liittymiä saa melkein mistä vaan. Tää sänky on ihan hirveä. Tässä tuntuu jouset joka ikinen. No, mutta jos jotain positiivista pitäisi tähän väliin sanoa, niin meillä on katto pään päällä. Me saatiin tänään ruokaa. Okei, saatiin me eilenkin, mutta me saatiin lisää ruokaa halvalla. Okei, ei ole lämmintä, mutta me pärjätään. Meillä on vaatetta ja meillä on lämpimät peitot. Jo hei. Mä sain oikeeta vettä. Joo, täällä on tosi huono makusta vettä. Se on juotava. Kyllä me aletaan. Tää pitää vaan tottua tähän kaikkeen. Niin. Eka tottuminen on tohon niinkö, kun ihmiset puhuu täällä niin paljon englantia, äskettäänkin tosiaan tuli se vuokraisen tänne huoneeseen. Se kun puhutti tohon oveen, niin mä vaan sanoin, että joo. Sitten oli semmonen, ei ku hetkonen, ei mun pitänyt sanoa noin. Joo, ja mulla ehkä kaikista rankinta on se, että mä en voi alkaa niinku vaan puhua ihmisille, vaan jos mä haluan puhua niille, niin mun tää niinku niin oikeesti siis ajatella, että mitä mä sanon. Ja miettiä se, mitä mä niinku puhun, ei sen takia, että puhuis jotain väärin, vaan se, että ylipäätään, että saa sanoja sanottua. Kyllä meillä on 2 kuukautta aikaa tottua tähän, kyllä me totutaan. Joo. Vähän. Joo. Kyllä se tästä. Kyllä se tästä. Elämä voittaa. On se ennenkin voittanut aina. Oi niin, siis täällä on ihan järkyttävää käydä vessassa. Siis toi on jotain niin jäätävää, kun siihen pöntölle näin menee. Ensinnäkin ovelukko on ihan eksoottinen. Sitten toiseksi vetää näin housut tits. Sitten istahat siihen. Se on jotain niin jäätävää. Siis kun se vessa on niin kylmä, koska siellä on pakko pitää ikkunaa siis 24/7 auki. Koska jos siellä koska ainakin siinä ikkunassa lukee, että sitä pitää auki koko ajan, koska kun siellä käy suihkussa, se kerää niin paljon kosteutta, se kosteus pitää saada sinne ulos. Joo, se on niin, siellä on. Se on niin jäinen se vessa. Aivan järkyttävä. Mutta se on se kivempi vessa kuin Gatwickin lentoasema. Mä en käynyt siellä vessassa. Siellä on niin outo vessa, ettei mitään järkyttävä. Ja ovetkin aukeaa täällä. Niin, ja meidän, siis ulko-ovessa meidän ripa on keskellä ovea. Siis se on keskellä ovea, siinä on semmonen joulukranssi, niin se on keskellä sitä joulukranssia semmonen. Siis se din din din. Siis se ei ole edes semmonen din din din, vaan semmonen din din din. Semmonen pyöreä. Niin, ja sitten kun tosiaan kun tuli semmonen olo, kun ei saa aina noita vessan ovea, kun ei tiedä, miten ne aukaistaan tai miten ne laitetaan lukkoon, niin tulee vaan aina, että osaa vaan niitä loitsuja, jotka on niinkään Harry Potteria. Paikka saa enää puuttuu. Kyllä me nekin vielä löydetään. Niin. Me mennään käymään ensi viikolla viistokujalla. Vähintäänkin.
Ei, mutta täällä on nää talot on tosi siistejä ja sitten niinkö... Enkä ulkoapäin ne on hienon näköisiä. Ulkoapäin tosi ihanan näköisiä, niinku tääkin kämppä on tosi ihanan näköinen. Okei, on tää sisältäkin ihan kiva. Ja silleen, mutta tota... Voin vaan kuvitella minkälaisia ne on. Silleen, mutta täällä oli viime viikolla aivan jäätävä myrsky. Täällä on niinku aitoja kaatunut ja kaikkee. Saatoin ehkä lukeakin siitä Ilta-Suomessa tai jostain. Kätpikki oli suljettuna. Niin, ne sanoo tosiaan, että täällä oli aivan hirveen myrsky. Se räkänarutyyppi. Ja että tota, näyttikin, että se vuokraisäntäjä näyttikin itse asiassa sen pihalle, kun on aitoja kaatunut ja puut oli lähtenyt veksi ja pihalta ja silleen. Ja kyllä täällä itse asiassa eilen olikin aika kova tuuli. Mutta siis niin kova tuuli, että kävelet eteenpäin, niin tuntui, että ei tarvitse pitää niistä matkalaikuista kiinni, kun ne vaan rullaa perässä. Niin silloin kun mentiin myötätuuleen. Niin. Mut sit kun mentiin vastatuuleen. Vastatuuleen ei mennyt päästä eteenpäin. Siis se tuuli lähti oikeesti viemään tota mun helvetin isoa. Ja painavaa. Ja painavaa. 20 kiloa. Itse asiassa oli vaan 18,5 kiloa painava matkalaukku. Tuuli lähti viemään sitä ja minä perässä. Mut tiedätkö mitä? Mä keksin, että mentään joskus toteuttaa se, että me mennään semmoseen double deckerin kyytiin. Eikö se nyt double deckereitä? No, punaisia busseja. Punainen kaksikerroksinen bussi. Mennään sellaisen kyytiin, istutaan siihen ylös eturiviin. Ja varmaan kuollaan kauhusta tuolla liikenteessä. Siis toi... Sanottiin jo siitä liikenteestä, mutta se on aivan käsittämätöntä, kun ihmiset niin käyttäytyy siellä aivan niin kuin... Sanottiinko me siitä vai puhuuko se tulee omalle videolle? Ei, sen puhun jotenkin. Siis mä oon suurin piirtein paskat housussa tuolla liikenteessä. En netisti sanottuna. Mutta... Nyt ulkona on ehkä pimeätä jo. Meillä on verho kiinni enää. Ja kello on... 5. Vasta 5. Lauantai. 4. päivä. Täällä on siis... Täällä! On kylmä. Tosi kylmä. Ja vaan sisällä. Ei välttämättä ulkona, mutta sisällä. Siis kaupassakin oli lämpimä. Hei, täällä. Nuvat. Te tiedätte, silloin oltiin... siis meidän luokkalaiset. Missäs me oltiin? Rovaniemellä. Me, jotka oltiin siellä... Siellä muutaman kilometrin päässä siinä mökissä. Ei se ollut ekstriimi. No kuitenkin anyway, no, siellä mökissä. Se mikä oli se Kelohonkan mökki. Eli se oma kotitalo. Ne jotka oli siellä tietää sen kylmyyden. Ja sen kaiken inhottavuuden. Niin tää on vähän samalla. Jos tonne nyt laittais mittarin, niin se näyttäis varmaan sen 14 astetta. Näyttäisikö hän sitä? No kuitenkin niin. vähän päälle 10 astetta ehkä. Mutta me ei tultu tänne valittamaan, vaan tultiin nauttimaan tästä eksoottisuudesta. Joo. Mä oon ehkä maailman onnellisin, että mun täti... Tai mä sain joulupukilta joululahjaksi. Tämä on mun tohvelit. Paras keksintö ikinä. Tuukallekin terveisiä. Näköhän tää jo riittää. Joo. Hyvä jes. Moikka.